Ole hyvä. Naussuun. Mä maistan tätä toista. Tää voi nää. Mä maistan tätä toistakin. Okei. Mä luulen, että tää on kuiva tässä. I think it's burned. Haarukka, ole hyvä. Haarukka. No miten sä suosit? Lusikalla. Lusikka. Pieni tai iso? Iso. Okei. Suosittelen. Vahingossa mä otan dark chocolate. I think. Mä luulen se on ihan normi sukla, mutta se on dark chocolate. No. Onko ne hyvä? Dark chocolate. Se huomaa, että se on tummaa suklaa, se on niin makea. I don't like it. Mä tuon vahingossa, se on dark chocolate. Ups. Se ei santi. Joo, hyvä. Ei! Joo. Hyvä. Tummaa suklaa käytetään aika usein. Niin. Mä en... Jos ostat kakku suklaata, se on aika usein tummaa. Ihan outo tää juusto. Komplementing. Mä en sano se huono, mutta outo. Dia bilang aneh guys, kata ini cake baru ada ini di atasnya. No voi lisää vieläkin makeaa. Ei ole makeita. No tumma suklaa ei ole niin makeita. Not bad. This is the first time I made it, you know. Mä olin täällä päällä, tämmönen. Pala ei ihan tuo palannut. Tämä, eikö teillä ole päällä? Ei. Onko maistu palannut? Ja mitä sä sanoo? Anna mulle arviointia. 1-5. 3,5/5.